sain MS-diagnoosin vuonna 1997, eli olen nyt sitten sairastanut 20 vuotta. Yksi isoimmista oireista on ollut uupumus, ja se on vaihdellut tässä vuosien mittaan. Et silloin kymmenisen vuotta sitten ehkä mulla oli semmoisia viikon mittaisia uupumuskohtauksia, jos näin voin sanoa, että tuntui, että olen ihan täysin pois pelistä. Ja nykyään ne uupumiset on enemmän semmoisia, että en jaksa tehdä yhtä paljon ja väsyn helpommin, mutta semmoisia niin sanottuja pitkiä kohtausuupumusvaiheita ei ole ollut. Mutta siihenkin auttaa uupumukseen se, kun rytmittää niitä menoja ja tekemisiä ja tietää ne omat rajansa, mitä jaksaa, kuinka paljon. Mulla on kaksi eri tyyliä tämän uupumuksen hallintaan, eli joko mä kerään paljon menoja samalle päivälle ja suoritan ne, ja sitten seuraava päivä pitää ehdottomasti olla täysin vapaa nukkumiselle ja huilaamiselle. Ei tarvitse poistua kotona eikä välttämättä edes pukeutua, jos ei jaksa. Ja toinen tyyli on sitten se, että mä otan esimerkiksi vain yhden menon per päivä. Et sekin onnistuu, mutta yleensä mä pidän ainakin yhden päivän viikossa niin kuin täysin vapaana, että mun ei tarvitse poistua kotoa. Et uupumistakin on oppinut sillä lailla hiukan ennakoimaan, että miten se tulee ja miten vahvana. Kaikkihan me ollaan sairaata tai terveitä, niin ollaan väsyneitä. Ja sitä yrittää selittää, mitä se uupumus on, mutta en ole silti varma, että ymmärretäänkö sitä sillä lailla. Totta kai sitä halutaan ymmärtää. Mutta jos ei sitä ole itse kokenut, niin ei sitä ehkä voi sitten täysin ymmärtää. Mutta vähättelevään suhtautumiseen en ole kyllä koskaan törmännyt.